WEN esittelee nyt uuden hiustenhoitopakettinsa, WEN Hair Care, täysin uusi tapa pestä hiukset. People ask me all the time, does WEN really work? I started using WEN 4 years ago. So, you tell me, does WEN really work? Miljoonat naiset ovat korvanneet tavallisen shampoon mullistavalla uutuudella, WEN Cleansing Conditionerilla, jonka on luonut Chastine. WEN on uusi tapa pestä hiukset. Sen ansiosta saa terveet, vahvat ja puhtaat hiukset ilman shampoota. WEN on kuuma puheenaihe Hollywoodissa ja sillä on faneja ympäri maailmaa. WEN Healthy Hair Care Systemin luoja on Hollywood-stylisti Chastine. Hän huomasi, miten tavallinen sulfaatteja sisältävä shampoo poisti hiuksista niiden luonnollisen öljyn ja teki hiuksista kuivat ja elottomat. Chast tiesi, että on olemassa parempi tapa. Hän loi WENin, joka pesee hiukset hellävaraisesti ja kosteuttaa hiuksia ilman epäterveellisiä kemikaaleja. Kun et vahingoita hiuksiasi, et myöskään tarvitse kasapäin tuotteita korjaamaan niitä. I stopped using shampoo and I've never looked better. I could immediately feel how happy my hair was. It felt moisturized, it felt healthy. Första gången jag provade WEN kände jag mig en gång att wow, det här är någonting speciellt. Det här är en kvalitetsprodukt. Does your hair color look washed out? That's because you actually can be washing it out with your shampoo. Keep your color vibrant longer with WEN. In a clinical study, WEN was proven to retain color better than a leading shampoo. And that means WEN can save you money on hair color. After 10 times using ordinary shampoo, I went from red to brown. And I stayed red after 10 times of using WEN. Never again shampoo. Mene kotisivuillemme ja tartu kaikkien aikojen parhaaseen tarjoukseen. Nyt saat 33% enemmän WEN Sweet Almond Mint Cleansing Conditioneria ilmaiseksi. Kun tilaat, saat myös Chasin 613 Ultra Nourishing Treatment -hoidon. Se on ainutlaatuinen tehohoito, joka sisältää 11 aminohappoa ja 25 huolella valittua öljyä ja kasviuutetta. Saat myös WEN Anti-Free Styling Creamin, joka vähentää hiusten pörröisyyttä ja antaa suojan lämpökäsittelyjen varalle. Ja tarjous vain paranee. Kiitoksena siitä, että kokeilet WENia, lähetämme sinulle WEN Volumizing Rootlift-tuotteen, jonka ansiosta saat hiuksiisi lisätuuheutta hetkessä. Mene kotisivuillemme ja tartu nyt kaikkien aikojen parhaaseen WEN-tarjoukseen. 33% enemmän WEN Sweet Almond Mint Cleansing Conditioneria ja lisäksi 3 fantastista lisätuotetta hintaan vain 33€. Parempaa tilaisuutta WENin kokeilemiseen ei tule, ja jos haluat maksaa osamaksulla, maksat vain 5,20 kuukaudessa. Mitä jos voisit muuttaa hiuksesi yhdellä pesulla? Tehdä ne pehmeiksi, kiiltäviksi ja vahvoiksi. Nyt se on mahdollista. Lopeta shampoon käyttö ja käytä sen sijaan WENia. I'd heard about WEN before. I'd seen it on TV. And I just didn't understand the concept of not shampooing your hair. So I was like, there's no way. There's no way. So when I finally did use it, I could immediately feel how happy my hair was. It moves. It has a lift. It makes you wanna do this lot. That's what happy hair feels like. 90% kaikista WENin käyttäjistä on sitä mieltä, että WEN Cleansing Conditioner on vähentänyt pörröisyyttä, tuonut hiuksiin lisää kiiltoa ja enemmän tuuheutta. WENin teho vain yhden pesun jälkeen on todistettu. Mitt hår har fått nytt liv, ny lyster, det är fylligt, det är starkt och WEN doftar jättegott också. Yeah, I like the idea of just cleansing my hair, being able to go and I don't have to force it into anything and it takes its natural shape. You know, my waves are fuller, they form so much easier, I don't have to force it and I love it. Tartu tilaisuuteen ja uudista hiuksesi. Olemme niin varmoja WENin erinomaisuudesta, että takaamme sille 60 päivän täyden palautusoikeuden. Kokeile WENia tänään, ja jos et ihastu hiustasi vahvuuteen, jos hiuksesi eivät ole kiiltävämmät ja pehmeämmät kuin koskaan aiemmin, voit palauttaa tuotteen, vaikka pullot olisivat tyhjiä. Saat rahasi takaisin. Tämä on todellinen takuutarjous. My hair only looks like this because of WEN. I never had beautiful hair until I started using WEN. Mene sivustollemme ja tilaa. Saat nyt WEN Healthy Hair Care Systemin, joka sisältää 33% enemmän pesevää hoitoainetta ja 3 fantastista lisätuotetta hintaan vain 33€. Parempaa tilaisuutta WENin kokeilemiseen ei tule, ja jos haluat maksaa osamaksulla, maksat vain 5,20 kuukaudessa. You can see the difference after just one use. So what are you waiting for? Prove it to yourself. Try WEN today.